No joo, täällä on aloitettu ja talvista sahottaa ja vähän ajouria taas täällä aukoottu ja samalla tehtävästä ajourien puutavarasta niin tuollaista poltettu puuhommaa ja tuota tässä just ihan havitauvalta tulos ja joo, tosiaan samalla vähän tässä katsotaan mitä on saanut, mitä täällä on tapahtunut, että siinä on vähän tuollaista männynoksaa ja tuossa on vähän isompaa puuta läjällä ja ei nuokaa nyt vielä mitään kauhean kokoita ole. Tuossa oli mielenkiintoinen vikainen puu, siellä on tuossa kohtaa tuollainen iso vikapaikka, niin hyvää polttopuutavaraa tuloa siitä. Ja näin. Joo, täällä on vähän raktoria pidetty mukana, että saanut ajourapalokia auki sille. Ja tässä nyt on tää 5-5 Husqvarna. Aivan hyvä saha ollut. Joo. Siinä on tosi 5-5 Husqvarna ja aivan tykännyt tuosta. Hyvin sopinut omahan käteen. Näin. Se on nyt jonkun verran jo sahattu, että ei mitään aivan mahdottomia. Joo. Tankata pitää samalla. Samalla tosin tämä. Olipa jäänyt öljykorkki lujaan kiinni. Enimmät tavara pois siitä ensin. Tästä tuonne eteenpäin, tuolla mihin tuo näkyy tuo oranssi piste tuossa kohtaa, niin sinne asti on nyt tällä hetkellä kaadettuna. Tuossa on sitten toinen saha, mutta se ei ole mun saha. Joo. Täältä on tuollaisen kannuhun sekoitettu bensaa. Niin. Siitä pitäisi kaataa. Saataisiko tuosta hyvin kuvattu? Tosiaan tässä nyt pitäisi tehdä 2 vuoden polttopuut samalla ja vähän muutakin sahalla. Se on tuo nää on kätevät tämän traktorin nuo lokaarit tuon takia, että siihen saa sahaa hyvin. Sahaa hyvin tuohon nuon, niin sitä on helposti siinä tehdä kaikkia sillä. Saadaan tuossa vähän pyyhkäistä viilolla vielä terääkin samalla. Niin. Sitten laitetaan nuo sahankorkit kiinni vielä. Ei mennyt vieläkään oikealle kiertehdolle. Nyt meni. Nuoija. Nyt on saha tuolta osin kunnos ja pitää ottaa tuosta traktorikopista vielä viilaa ja pikkuisen pyyhkäästä. Niin.
enimpiä. Tuosta terästä pois. Se tuossa vähän yhteen kiveen hilipas loppuajasta. Tuosta nuo on taas viivaa. Muija. Joo. Joo, tosin taas viilata vähän väliset. Tuossa nyt kauan mene, kun ne vähän pyyhkää söötä. Pääsee vaan niin paljon helpommalla, kun näin pyyhkää söitä silloin, kun se johonkin pikkuisenkin pökkää. Tai pikkuisen pökkää johonkin, että ei se tarvi niin kauheasti noita viilata. Tuossa on se, mikä otti oikein osumaan näköjään enemmänkin. Joo. Ja nää tosin ei mitään aivan maailman parahimpia viivoja oo kyllä nää. Nämä, että... Ei mitään parahimpia viiloja, tosin on, mä näin joskus viime talvena hain keskisiltä. Ei, kun se on muuta keväällä, kun se on näiden osalta poistomyynnit, niin otin sitten näitä pakettillisia siitä taskuun. Ei kyllä oikein ole millään, mistään kotoisin. Että... Näin päin tää on tylsynyt paljon vähemmän näköjään tää teidän. Joo, se on aivan hyvä tuolla on sit tuo teidän. Joo. Sitä paiskellaan vielä tuosta viivaan kabiiniin. Vähän aikaa näkyy pelkkää mustaa, se on tuo kamera tuossa lokarin päällä naamallansa. Uaija. Kokeillaan tuota laittaa sahaa ihan just niin käyntihin. Tuohoja. Sitten vielä laittaa kypärä päähän valmiiksi jo. Saa sitten tästä lähteä tuohon hipparoon. Pelaa. Näköjään siitä lähtemään aivan hyvin.
hyvänä päivänä tällä kertaa.